Morsta vaan kaikille, ja tänään mä kutsutaan uutta yritetään tässä. Jos pelataan kerran Fesusta, tänään mennään pelaamaan Foodcraftia, ja tässä tosiaan on vähän pieni hommeli. Eli tosiaan, tänä aamuna, kun mä menin avaamaan tämän Fifan, mä olin saanut transferbändit jostakin hyvästä syystä. Mä en tosiaan itse tiedä siitä, mistä se tuli. Mutta jos joku miettii, missä mä sain coinsit, niin se johtui siitä, että päkkäsin Lukakun sekä Jordi Alban eilen illalla tämmöstä preview-päkkäistä, ultimate-päkkäistä molemmat. Ja tosiaan muutin myydä Neueria silloin jo tälle. Ja en tosiaan voi hankkia näin ketään pelaajia, joten tää kanava. Ja kertokaa alas, mitä mä teen tällä käyttäjällä enää, että tuun mä käyttämään, tuun mä pelaamaan drafteen niin kauan kuin mun loppuu coinsit vai mitä. Koska tosiaan, kuten sanoinkin, niin ei voi enää ostaa mitään pelaajia. Joten joo. Tää tuli Cruyffi. Tää tuli hyvä nimi, mutta niin. Eli kertokaa alas, mitä mä teen täällä käyttäjällä. Ja niin. Tosiaan, mulla on kyllä se kakkoskäyttäjä, millä mä kuvaan muutakin videoita, niin sit siitä tulee sitten vaikeanäköisiä videoita, mitä ikinä keksinkään. Mutta tänään tosiaan tähän draftia, ja tänään tosiaan myös Cruyffi, eli taas tulee hyvä nimi. Prime Icon Moments Cruyff. Okei, tää tulee Pedro Goncalves. Mulla on kaksi CF:ää, joka on todella hyvä juttu. Ja otan Pedro Goncalves. Vaihdetaan etteikään paikkoja, koska tää on vähän puolustavampi, niin Cammy on ehkä parempi paikka sille, ainakin mä sanoisin. Sitten Cammyä. Ui, Pele. Siis mitä? Mikä tää aloitus on, herra jästäs? Mut tosiaan, kertokaa kommentteja, mitä mä teen tällä käyttäjällä, koska mä saan transfer-bännit. Varmaan tuun käyttämään mun kaikki pelaajat ehkä täällä käyttäjältä. Tai sitten mä jätän ne vaan, koska ne on vaan hienonäköisiä, mutta tänne sitten tulee Rakitic, 84 rating, se ei ole ikään erikoinen, mutta otetaan se kummiskin. Ja no okei, se alkoi hyvin, mutta sitten se vähän meni alaspäin. Ja otetaan vaikka Otavio, koska linkkaa pelin kanssa vihreällä lenkillä. Ja LBX sitten joku hyvä. Tää tulee Max, otetaan Maxia vastaankin, koska me ollaan riskaapelityyppejä ja otan tähän sitten joku saksalainen toppari. Me ei oteta, otetaan sitten vaan Bonuccia ratingin vuoksi. Okei, mitkä nämä valinnat on? Otetaan Niek Hate, koska no se on Bundesliga, niin se voit linkata äskevää sun saksalaisen kanssa. Tai jos se on Bundesliga-lainen, joka on saksalainen. Ja no, täällä tulee Emre Can. Otan se Emre Can ja vaihdetaan näittekään paikkoja. Ja tehdään näin vielä, niin se nostaa kivasti kemistriä. Ja tänne sitten Maignan. Otan Maignan. Joo, sit RBX vai joku. No, ei sitten. Ei sitten. Otan Tavernieri, eikö otan Aurier ihan vaan, koska Tavernierillä on parempi kortti, joten joo. Mutta en tosiaan tiedä, mitä tää käyttää eteen, kun transferbändit tuli. Hei, Roberto Carlos, se on loistava. Otan Roberto Carlos ja pistää sen tohon toppariksi. Vai pistääkö se LBX? Ei se mene. Okei, toppariksi se menee hyvin. Sen jälkeen otan uutta reserviä. Kein, ei se kyllä mene avauksi. Eikö meneepäs? Otan tolleen ja pistetään noin. Se nostaa, noin. Nice. Nyt on loistava aloitus. Pro Fernandes, herraista, vaan skippasin tän. No, pistää se tähän CDM-ksi, ei kun Camiksi varmaan sitten. Vaikka mä hausin kyllä pitää tätäkin, mutta jos on pakko, niin ei sitten. Ei sitten. Karintsa, mitä nämä valinnat on? Tai kyllä Karintsa ei mene avaukseen, ei tietenkään, mutta ottaisiko Paulin? Otetaanko nyt Karintsa, herraista. Tää on kyllä kova drafti. 4 ikonia. 1 prime icon myös. Otan Martinez vaikka ratingin vuoksi vaan. Ja ei tää kyllä mene minnekään avaukseen tietenkään. Sitten otetaan ensimmäistä vaihtopelaajaa. No, tää tuli kyllä, ei tule kyllä ketään erikoista. Okei, mä nyt skippaan näitä enää. Sieltä tulee Vinicius Junior, joka on loistava kortti, ei tietenkään mene avaukseen, mutta eikä kyllä varmaan vaihtopenkiltä ehkä kentilölle. Mutta tää tuli myös tulee Chiesa, jota mulle mä en ole kertaakaan saanut vielä. Mä oon saanut vain yhden summerstasi ennen tätä. Mutta statsia, jos katsotaan, ihan siis Vinicius Junior on paljon parempi. Kaikilla statseilla, siis ihan kaikilla, paitsi defendingillä, mutta muuten. Muuten Vinicius Junior voittaa kaikkea. Tosiaan, eilen pelattiin, tai eilen yöllä pelattiin, tai tänä yönä oikeastaan, niin pelattiin Argentiina-Brasilia Copa America finaali, ja Argentiina voitti sen, eli niin. Se on ihan mukava juttu tosiaan. Vähän tolleen, niin 92 reitti, eikö kemiistri, eikö reitti, ups. Mitä? Mitkä nämä valinnat? Okei, Gomez on loistava, mutta ei tietenkään mene tonne. Gomez nyt voisi mennä, ei se kyllä mene, mutta no on sama reitti, mutta Gomez on ehdottomasti parempi, siis kaikilla statsilla parempi, paitsi passingilla. Muuten se on paljon parempi ja defending. Niin sen takia mä mietin, koska se on
Defending näkyy, niin tää voisi mennä CDM-ksi tai Bruno Fernandes menee CDM-nä. Niin tota, me otetaan tämä ja pistetään se tähän. Ja nostaa kahdella ja tehdään vaan noin ihan vaan, koska Fernandesilla on paljon parempi defending, niin se menee sinne paremmin. Ja enää me tarvitaan uusi LB, niin sit me tota, valioliiga LB tai saksalainen LB muuten, sekin käyvis. Tai valioliiga toppari. Käyvisikö tää tämä? Se ei käy, mutta kyllä me otetaan se mieluummin. Kyllä me se otetaan mieluummin, mutta kyllä se saksalainen tai Bundesliga RB tarvitaan. Se antaa RBn, riittääköhän se. Riittääköhän se pelottaa vähän, että se ei riitä. Voitko latautua, niin voitais kattoakin. Toivottavasti eka lagi, että se on aika hyvä juttu, kuulkaas. Mutta tosiaan muutama päivä ei tullut videoita, ihan vaan en tiedä oikeastaan miksi, mutta ei ole tullut. Nyt muutaman päivän, mutta nyt tää tosiaan tulee ja sitten mä tuun tekemään sen kakkoskäyttäjälle enemmän videoita. Mä tuun varmaan tekemään sen 81x25 packin ja teen sit sille jotakin. Muuten mulla on yksi video muuten sillä käyttäjällä muistaakseni. Se ei ikinä mennyt YouTubeen vahingossa, niin tota, mä tuun varmaan sen myös tekemään tänään. Laittamaan YouTubeen. Mutta tota, niin. En tiedä mitä tähän käyttäjälle tänään teen, kun mulla on transferbändit. Varmaan drafteen tuun tekemään tällä käyttäjällä aika paljon, niin varmaan niin tulee tehdä. Tulee tällä kanavalla tällä käyttäjällä vielä tällä käyttäjällä. Ei sitten heti kun loppuu coinsit, niin ei sitten enää mitään. Ei enää mitään tuu. Koska sitten ei ole enää mitään millä tota. En mene pelaamaan drafteja. Ja tota, no on mun semmonen 400 000 coinsia. Kiitos Jordi Alban sekä Lukakun. Eli en tiedä ne maksaa joku 200-300k, mutta niin meni kaiken näköisesti. Mutta no niin, nyt vihdoin. Taha on kyllä toi 400k, kyllä se riittää aika pitkäs aikaa noihin drafteihin. No niin, mikäs täältä tuli? Vaikka Meunier, oho, sieltä tuli Meunier rajasta. Me voidaan myös, jos mietitään, se on niinku, että Renan Lodi. Jos me otan Renan Lodi, niin se menee toi LBX. Plus, me voidaan tehdä silleen, että me otan toi Roberto Carlos tonne. Mulla kyllä on valioliiga topparia. Aa, no ei sitten. Otan vaan tää Meunier. Ei! Hups. Oh no. Mä otin vahingossa ton. Saas pilata tän, en oo varma. Katsotaan, että jotakin ihan jotakin outoa juttui. Ei nosta. Ei toi nostaa. Toi nostaa myös. Hetkonen. Tota noin, toi nostaa myös. Tätkä on 95, eli samassa tilanteessa ollaan, me voidaan kyllä ottaa tämä. Ei voidakaan. Mitä kyllä millä logiikalla. No, jos se antaisi tota... Tai Renan Lodi. Tai ehkä me tehdään vaan tälleen. Tää on kuitenkin kai sama kemisteri. Jos miten näin. Joo, on sama kemisteri, niin on tää ehdottomasti parempi. Tääkin on sama kemisteri, mutta kyllä mä haluan mieluummin, että toi on tuolla. No voi herra jestas, nyt tää ei kyllä mennyt mitenkään parhaiten. Tai hetkonen. Ei. No, ei sitten saatu ihan 100 kemisteriä. Voi. No, joo, ei voi mitään. Otan vaan parhaimmat pelaajat, eli... Ronaldo oli paljon pois tuolta ja... Tota... Noin, no niin, nyt on hyvä. On hemmetin hyvä, no niin, nyt otan vielä manageri. Ei se kyllä voi nostaa. Se nostaa yhdellä. Ei. Okei, kumman mä haluan nostaa, kun mä nostaa Bruno Fernandesin kemisteriä vai? No, otan Bruno Fernandes, että sillä on se eska kemisteri. Joo, tehdään sille. Tai hetkona, onko tässä mitään mahdollisuutta saada 100 kemisteriä? Kyllä se on kivan näköinen, mutta... Me ei varmaan heti vaihtoja tehdä, joten me voidaan tehdä jotakin. Katsotaan vähän. Eli jos me vaihdetaan näittenkaan puolia. Otetaan tänne CDM. Hei Otavio. Ja nostaa... No ei se pitää samana. Ei pitää ottaa sitä. Joten... Otetaan vaan tälle ja pidetään sitä sitten vaan tässä. Pidetään tälle sitten vaan. No, meikä mennä vaan matsia. Toivottavasti löytää aika nopeasti vastustajan. Täällä todellakin tulee aika hyvä nimi, koska... Sain aika hyvän pelaajan, niin... Niin, saan aika hyvät pelaajat, niin tota, kyllä tää
kyllä tää kyllä kelppaa. Todellakin. En oo testannut tosiaan tuota Cruyffia, Primacon Momentsia. Muita mä oon kyllä testannut tästä tiimistä. Paitsi Pedro Goncalves en oo varma, mutta ei se kyllä oo avauksessa tietenkään, niin ei voi niitä alkuun ainakaan testata. Mutta kertokaa ihmeessä laajassa kommentteja, mitä mä teen nyt tällä käyttäjällä, koska mulle ei enää ole tosiaan mitään. Mulla ei enää ole mitään, millä mitä myyjä tälleen, niin kertokaa taas kommentteihin. Kyllä ainakin drafteen tulee käyttää tätä tekemään. Mutta alkuun tulee, okei, täällä on Sterling ja Benzema, Valverde hyökkäänä varmasti vaan linkki Benzemaa ja Rafa, Juan Mata ja sit siellä on Kante, Mendy, Ruben Diaz, Van Dijk, Joao Cancelo ja Alissoni maalissa. Ei mikään erikoinen tiimi, pakko sanoa. Kaikilla ei olekaan hyvä chemistry sen takia. Ei mikään erikoinen. Miksi ei tehnyt? Okei, nyt se pyysi vaihtoa. Mä mietin vähän, miksi ei pidä vaihtoa, mutta nyt se pyysi ja katsotaan, miten toi Cruyffi tuolla pelailee ja niin, katsotaan, miten se pelailee. Tän tonne, sit tosta, pieni pyöräilys tosta ja ei, pidä sitä. Oi. Loistavaa. Noin. Kane. Ei, meinas mennä. Kane on sen verran aika kömpelö kaveri, niin se ihan. Pitäisi ehkä ottaa toi Vinicius Junior mieluummin ton STX kuin toi Kane, mutta kyllä me pidetään toi Kane ainakin nyt hetken aikaa vielä. Ja tosiaan tällä iltana 10:00 pelataan tuo Italia-Englanti-matsi, ja siitä tulee todella tiukkaa, mutta kyllä mä sanoisin, että Italia sen vie. Ainakin niin, kyllä mä uskoisin, että Italia sen vie, mutta kyllä se on mahdollista, että Englanti jotenkin voittaa sen, mutta en todellakaan halua sitä, koska mä en paljon Englannista tykkää, mutta ei me kyllä mitään vaihtoa tähän alkuun ainakaan tehdä. Ei, en mä sanois ainakaan mitään. Sain. Oli kyllä kova toi Cruyffi varmaan, toivottavasti tulee testi ja ainakin hyvän videon nimen tälle videolle. Mutta, joo. Transfer pannit sitten. Mutta, niin. Ei. Niakate. Noin. Tonne. Emre Can. Tosta. Ei. Pistää sinne Emre Canille ja sitten takas. Ja Kane. Ja Kane vetää sen 1-0. Loistavaa Kane. Hurrikaani Kane. Nice. Tosta nopeesti Pelelle. Nyt ei näytä hyvältä, nyt vaan juostan, että Niakate pitää sitä. Okei, se meni aika kauas, mutta ei se mitään. Saan sieltä jotakin, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi. Okei, loistavaa. Roberto Carlos syöttää sitä pois sieltä ja Pele. Pele pallossa. Noin. Luulet mä syötän sinne ja tonne. Sitten venä taas hetken aikaa. Noin, vedän kädä tosta. Toho. Tosta. Tonne. Emre Canille. Sitten pidetään palloa. Cruyffille. Noin. Pele. Ja Pele laukoo ja Pele vetää sen 2-0. Loistavaa. Hyvää työskentelyä nytten. Kyllä tää dynamiikka toimii tässä aika loistavasti. Vedetään, okei, vähän tommoista taklausta, mutta ei se mitään saada, kun pallo haltuu Pele. Takas Pelelle Kane. Emre Can. Ja Emre Can vetää se 3-0 ja sieltä tulee rage quitti. Loistavaa. 18 minuutissa rage quitti. Ensimmäinen voitto 1-0. Nice. Loistavaa. Ja eikö mennä vaan ensi matsi seuraavaan matsiin. Ennen kuin mennään draftiin, niin mä katson, että mä sain uuden levelin ja mä sanon, että nää on yksi huikea päkki, niin mennään kohta uuteen draftiin, mutta avataan tää Smart Prime koulutuspäkki, minkä mä sain äsken tässä season jutusta ja katsotaan, mitä täältä tulee. Onko walkout? Ei oo walkout, onko taulut? Ei oo taulut, ei oo taulut, ole pelaaja. No se on vähän. No joo. No joo, sieltä tuli huikeat pilaajat, kyllä joo. Sitten enää vaan. Sitten mennään sinne matsiin. SBC, ei SBC, mitä mä selitän nyt, draftiin. Tosta. Play match. Ja sitten. Play, noin. Searching for opponents, katsotaan miten kauanko tässä kestää. Noni. Se löysi aika nopeasti vastaan ja katsotaan mikä näkökulma tiimi täällä vastaan löytyy. Katsotaan heti kun tämä latautuisi, kiitos.
katsotaan mikä näkö tiimi täällä löytyy ja siellä on. Siellä on, kukas toi Jarmo Lenkko, Jarmo Lenkko Superstar, sit siellä on Romarinho, Fernandinho, Sissoko, Casemiro, Sousa, olisiko ollut tuon CDM-nimisteen, Hernandez, Varane, Ramos, Gerard, ei ole Gerard Moreno, joku Moreno mun mielestä. Ja sit maalissa en oo varma kuka siellä oli. No. No. Eiköhän mennä vaan draftiin tai matchiin ja katsotaan miten tää menee. FC Kullanpojat, suomalainen kaveri siis. Ja ei me kyllä mitään vaihtoa tehty, en mä aika huomannut mitään sen erikoisempaa. Saattaa olla, että tuo äsken äijä oli vaan huono, mutta kumminkin ei tee mitään vaihtoa ainakaan tähän alkuun. Joten tosiaan, kyllä, eli... Niin, eli... niin, ei mitään, en mä tiedä mikä mulla on asia, ei mulla ole mitään, mutta... tuu tekemään tällä käyttäneen drafteja ja sitten saatan käyttää mun kaikki pelaat. Tai sitten niin, koska mä oon kuitenkin ehkä jättää mun kaikki Roberto Firminot 99-ratingit ja tälleen tähän tiimiin tai tähän ihan vaan, että näyttää sitten hienolta vaikka jos mä haluan mennä vaikka ensi videossa katsoa vähän vanhoja käyttäjä, niin ehkä tuu käyttämään mun pelaajia tänne sitten. Varsinkaan mun isompia backpulleja, niin kun Drogbaa, Litmasta ja tämmöstä, niin mä en tuu käyttämään mun mitään pelaajia SBC:hin ihan vaan sen takia, koska ne on vaan hienoja, että olla täällä. Tosiaan Roberto Firminon kortti päivitty 99-ratingiin, ei kyllä, ei viitetä Wigfootin, koska ne hävis. Mutta kuitenkin 99-ratingiin nousi, joka tarkoittaa sitä, että se on hullu kortti. Saatan tehdä sitä videon, saatan, että ehkä en tee, mutta en tiedä, sitä ei tiedä, että mitä tapahtuu. Mutta mä voisin tää jonkun... Oi, nyt on paha... On tää ehdottomasti parempi pelaa tää Kullanpojat kuin äskenen tyyppi. Ehdottomasti paljon parempi pelaamaan kuin se äskenen. Ei, nyt on... Oh, hyvä. Tonne... ei sitten... Nyt on vähän paha tilanne. Vetää tosta hyvin monta painetta, niin tää ei ookaan kiva. Vedän tonne. Sitten tosta... Ei, miksi se sitä sinne? Miksi tuossa oli peli ihan vapaana? Aivan vapaana, niin en tiedä miksei se ottanut sille, mutta no jatkuu. Jatkuu nyt, hei, ota nyt. Häh, herra, josta tää on kyllä ärsyttävää. No niin, nytten. Noin, sieltä lähti. Ei miksi, okei, nää syötöt kyllä ei mene yhtään sinne, minne mä haluaisin. Joo, yhtään oikealle pelaajalle. No niin, sieltä tulee keltainen kortti, veikkaisin. Kyllä, ja tosta. Ei sitten sinne minne mä omasin tuota Cruyffille, kun se oli aika vapaana. Okei, se... Joo, hienot skillit kyllä. Ai, että mä oon aina näinut samoja skillejä. Aina joka kerta. Mutta kyllä pitää varmaan tehdä tosiaan uusi käyttäjä tai pelata sen mun vielä käyttäjä. Eli ei tarvitse tehdä uutta käyttäjä sen tai, mutta... ei hitto, tää nyt on hirveet järjestävää. Hömmätin ärsyttävää. Noin, ota se, please. No niin, kiitos. Tosta. Tonne. Tosta, Kevin Bryant. Juoksen nyt, ota se takas. Kiitos. Harry Kane, Pele. Okei, elä säästäkö sitten Kaneille. No. Tonne. Tosta. Tonne. Suoraan päin ei se, okei. Okei, nää syötöt kyllä ei mene yhtään perille. Okei, uudestaan. Cruyff, tonne. Harry Kane. Mikä toi veto oli? Hei, Kane. Sun shooting on ainoa semmonen oikeesti hyvä statsi. Oikeesti. Sun pace on aika huono, dribbling on aika huono, sä oot aika kömpely. Niin miksi et sä voi tehdä sun hyvällä statsilla mitään hyödyllistä tässä pelissä? Meidän maalivahti hoitaa, Mainan hoitaa, loistava. Tonne. Okei. Tosta Aurier juoksee Pelelle. Loistavaa. Sitten tosta Cruyffille. Ei, okei, Cruyff uudestaan. Ei. Kyllä tää ainakin 1-0 pitäisi olla mulle, koska se Kanein paikka oli nyt semmonen, että siinä olisi kyllä pitänyt Erkki tehdä maali, mutta eipä sitten. Okei. Okay. Ja yes, come on. Ton ei. Nyt oli paha, mutta
Pelaat kompastelee siellä ja Jarmo Lenkko vetää sen. Jarmo Lenkko hoitaa ja nyt mä vankasin pysäinen tuon paikoilleen. Ei ollut yhtään tahallista, mutta nytten... Mikä tässä nyt on? Okei, mä liivaan tästä nyt aika nopea. Vaikka 2-0, niin mä en jaksa. Tää oli paljon parempi pelaamaan, sen huomasin heti tossa, niin... No, ainakaan mun ei varmaan tarvitse leikata paitsi se kohta, kun mä menin vaan matsiin, niin ei muuta. Tästä tuli aika lyhyt video varmaan, mutta ei se varmaan ketään haittaa. No, yhden matsin draft voitot. Premium Gold Placeback, Premium Gold Placeback ja Silver Placeback. En tietenkään voi myydä näitä, joten nää vaan tulee mun klubiin. Ehkä jotain 80 plus player pickes, mä vaan backkeja kaikille mun coinsilla, niin saattaa tulla vielä tällä käyttäjällä tai jotain tämmöstä, niin niitä saattaa tulla vielä, mutta en tiedä muuta. Harmittaa kyllä vähän se toi transfer bandit, en tiedä yhtään missä ne tuli. Nytkin esimerkiksi jos mä voisin myydä, niin nääkin maksaa koko 3K. Tiiä se. Mutta kun ei voi myydä, niin ne voi myydä. No, lähetään vaan muita backkeja, otan tästä vaan nää silverpelat mukaan klubiin. Ja lähetään pois. Sitten avataan vielä noin kaksi packkiä. Kaksi gold packkiä. Jos tää avautuisi oikeesti. Kiitos, avaamaan se premium gold packi. Aivan samana kuitenkin niin samanlaiset packit kummiskin. Tässä saa kaksi rareja enemmän kuin gold packista. No ne no, rare pelaaja se on kyllä, mutta ihan sama. Ei mua kiinnosta oikeastaan. Korea maksaisi oikeesti joku 3-4K, mutta ei voi myydä. Jee. Tosi mukavaa tää nykyään on. Mutta vaihdan tosiaan vaan sinne kakkoskäyttäjän, että tuun sillä pelaamaan enemmän. Joten sieltä sitten tulee enemmän videoita, jos tää nyt vaan latautuisi, please. Koko ajan. Mä en edes halua mennä minnekään, mä olisin vaan ottaa ne mun pelaajat pois, avata mun goldbackia ja lähteä pois täältä. Lopettaa tää video tähän, mutta tää ei vaan anna mun tehdä mitään tässä. Ei anna. Please, ihan oikeesti. Nää serput on niin hitaat koko ajan, aina koko ajan. Please, hankikaa vähän paremmat servut, vaikka luulisit, että ootte kuitenkin sen verran rikkaita, niin luulisit, että teillä olisi vähän massia ostaa servuja vähän paremmiksi. Koska nämä servut on ollut ongelma viimeksi varmaan 1,5 viikkoa, ja niitä takia mä oon myös hävinnyt muutaman draft-matsin, joten... Esimerkiksi kun olin toisessa matsissa, ja mä olin 3-2 voitolla, 110 minuuttia oli peliaikaa, eli mä olin jatkoajalla. Niin sit se vaan päättää heittää mut ulos koko servuista. Koska nää FIFAn servut on aika... Minä sanois huonoja. Nää on huonoja, siis... Please, voitteko hankkia paremmat servut ja ottaa mun bännit pois samalle? Okei, joo. Kai se oli jotakin syytä, en kyllä tiedä mikä, koska mä en kyllä tietääkseni tehnyt mitään pahaa, mutta... Niin kuin... Hei, ihan oikeesti! Hei. No niin, kiitos. Mä oikeesti odotin, että eikö tää oikeesti voi laittaa. Okei, täällä otetaan koko ajan. Ihan oikeesti, mä... Hakekaa oikeesti paremmat servut, kiitos. Tääkin lataa tähän asia. Ihan oikeesti. Nää servut on niin hikkatut. Tää lataa kaikkialla, tää lataa kaikki. Skolttakin avaamisessa, se lataa ihan kaikessa. Hankkikaa paremmat servut, please. Hankkikaa, please, paremmat servut. Niinku edes pienet, pikkuisen paremmat servut, kun... Erät on aika niinku hitaat servut. Kyllä käytössä, kun nää nyt ei... Ja se kestää 1,5 minuuttia, että avaa yhden gold packin. Koska on ihmeinen packi, niin saattaa varmaan mun messi sieltä paketista. Mutta mä tuun käyttämään noin kaikki coinsit tässä. Avaan packeja, preview packeja ja... siis en mä niinku avaa niitä preview packeja. Tai jos et preview packeista olisi muutama niinku... Tommonen joku 85, 84, niin mä tuun ostamaan se ja... Käyttämään sitä SPC:n, koska mä en saa enää ostaa mitään, koska transfer bannit. No, mä en tiedä milloin toi seuraa FIFA tulee, mutta silloin kun se tulee, niin ainakin nää... En tiedä, mutta oikeesti, voitko tää please? Siis, nää servut on niin hitaa, mä en saa avata yhtä gold packia. Siis gold packia, se ei varmaan niin ihmeinen packi ole, että pitää lataa niin sairaan kauan. Niinku oikeesti, hankkikaa paremmat servut, oikeesti please. Että saisi edes pientä expire issues, ai jaa, ihan oikeesti. En oo huomannut mitään. No, katsotaan onko walkoutti. Onko walkoutti? Taulut, Messi, Ronaldo, Kosti. 7-9 reitti. No. Sieltä tuli 4 pelaajaa. Kaikista tulee varmaan jokin player pickeen, kuten sanoinkin. No, mä lopetan tässä videon tähän. Eli kiitos kuin
katsoit tämän videon, muistakaa painaa tykkää, sitä kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa. Moikka, moi!